Masa, Sami, eiku siis toi Leevi muuten tulee. Mun naisten ääni lähtenyt. Ootko sä huutanut kovasti vai? No en oo huutanut, mutta mä kyllä tuolla pihalla nauraa ja mä en tiennyt, että tää oikeesti menis näin pahaksi. Ja mä näin muuten tässä video, missä Upi pelas ja... Tai niinku se oli striimistä. Sit se... Se sanoi, että no niin, ei muuta kuin vedetään tää kalja ykkösellä. No, mites kävi Upille? Upi joi, yritti juua ykkösellä alas sen koko paska, se okseis ne kaikki siihen maahan. Eka röyty, tokana. Ai saatana, kun ottaa kipeä kuiski. No niin, ja nyt tää ääni lähti vähän enemmän. Hyvä. No. Ja tosta heitsua tuolla. Ota siitä. Jää toisin naurukielle. Missä te ootte? Nyt te tuutte kuolemaan. Vittu, tää peli on ihan runkku. Ja mä oon tähän katujen kunkku. Ai saatana! Lopettakaa munkin! Lopettakaa nyt jumalauta tää mun seuraaminen! Ettoo! Menkää nyt muualle! Vittu siitä mun seuraaminen! Lopettakaa siellä! Vittu anneksi! Mitä paskaa tää nyt on? Nyt tää kaikki on kuitenkin tallentunut jollekin vitu kameralle. Joo, varmasti ja kohta tulee TikTokissa raikuva klipsi lähetti uuden video. Se video siitä, kun mä huon kunttu suorana täällä, että lopettikaa saunaani. Ota siitä! Oh shit. Nyt lähti ääni. Nyt ei oikeesti lähti. Ai saatana. Mummo on lihapullatko. Kyllä. Tällä hetkellä housuissa. Annapas mulle mun... Ei kun et... Vieläkin kestää.